Tervetuloa halveen ottelu HPK Lukko Biorex otteluennakon pariin. HPK kohtaa Lukon perjantaina kello 18.30 ja ovet aukeaa tunti aikaisemmin. Ja kyseessähän on siis halveen ottelu. Me halutaan nähdä paljon jengiä halveen asuissa ja paras halveen asu palkitaan istumakausikortti paikalla. Ja eiköhän me tajuta sijoille 2 ja 3 jotain kivaa. HPK siellä 13 ja Lukko siellä 8 ja kerran on aikaisemmin kohdattu ja se ei mennyt ihan nappiin, mutta huomenna on revanssi. Lähtökohdathan otteluun on, että me ollaan voitettu viime kotimatsi ja Lukko hävisi niiden viime matsinsa ja me ollaan pelattu tosi vahvasti kotona. Ja eiköhän sama ralli jatku perjantaina. Mä oon loihtunut Kyle Toppingin takas pelikuntoon ja lähdetään tästä kuuntelemaan, mitä mieltä Kyle Topping on perjantai-illan ottelusta. Yeah, obviously super excited to be back. Felt like a long 2 weeks there, but you know, the team has been playing great. You know, a lot of momentum and a lot of good things to build off of last week. And it's obviously an important week, especially going into the international break with having a couple weeks off. So we want to end on a good note, feeling good going into the break. And yeah, like I said, so obviously it's a Halloween game, so we're hoping for a good crowd. And yeah, we're looking forward to it. Lukko's obviously a really good team. They beat up on us pretty good there last time. Really good puck moving, fast team, skilled. So we're gonna have to be ready to play. But yeah, we're looking forward to it. Hieno juttu, että Kyle Topping on takas meidän kokoonpanossa ja toppari on todella tärkeä paranne meidän joukkuetta ja muihin aiheisiin. Talvi on tulossa. Joten myssyä päähän perjantaina. Liputhan löytyy lippu.fi-palvelusta. Nähdään halveenissa.